5, 4, 3, 2, mennä. Kamerasta näkee, että lähdin, kun äijä liputti. Ha? Kamerasta näkee, että mä lähdin just silloin, kun äijä näytti. Joo. Ja vähän da. Toivaa on. Ja vähän. Ja vähän da. Ja tiukka oikee, tai tiukka oikee. Ja vähän tiukka. Ja oikee. Ja oikee. Ja vähän da pitkä pitkä. Ja oikee tiukka, ei oo. Ai saatan. Vasenta. Ja oikeeta. Hirveen mon. Joo, ja vasenta. Kirraa. Ja oikeeta, alata sisälle. Ja vasenta. Sinne vaan. Ja yli. Ja siitä. Noo, ja vasen täys ja oikee tonne. Ja yli. Ja vasenta. Loiva. Ja nyt on nypyltä oikee tiukka. Ei kun ei ollu hirveen tiukka. Ja vasenta. Tää oli vähän kirteä. Ja huomio vasen. Huomio vasen kaiteet ja oikee kaiteet. Jatkuu. Ja risteys vasen. Tossa. Ja vasenta. Ja yli. Ja valtion merkillä oikee. Ei mun mielestä kääntä ihan kauheesti. Hyvä. Ja yli. Ja yli. Ja yli. Ja yli. Ja oikeeta. Jatkuu oikeeta. Jatkuu. Ja tiukka tiukka vasen. Ja yli. Ja oikee loiva yli. Ja vasen ja oikee näkee. Tässä oli vitullinen spooriekalio. Ja oikee. Ja oikee. Ja vasenta. Ja oikeeta. Ja vasenta. Ja vasen. Ja oikeeta lähtee. Sinne vaan ja oikeeta vähän tiukempi. Joo, vasen. Loiva. Ja vasenta lähtee. Loiva oli. Loiva. Ja oikeeta. Ja vasen tiukka. Ja oikee tiukka. Ja vasenta. Ja vasen. Ja vasen. Ja oikee. Ja tää ei menny yli, tää menee vasenta laitaa. Ja oikee. Ja vasen. Ja oikee. Sinne vaan. Ja yli. Ja vasenta laitaa sitten. Ja vasen. Ja risteys oikee. Ja tiukka tiukka vasen. Oikee täys sinne.
maaliin suoraan loivaksi. Toi menee täys. Hyvä.